päivä, joku vuotaa verta. Toinen reppana turvautuu nuoraan, kun on asiat sanottu sille liian. Naisten mäkihypyn ensimmäisestä Suomen mestaruudesta kilpailtiin Lapualla. Lapuan uudessa Hyppyrimäessä ratkottiin tänään ensimmäistä kertaa mäkihypyn naisten Suomen mestaruudet. Kovassa pakkasessa käydyn kisan keskipisteenä oli tuleviin Oslon MM-kisoihin valmistautuva Julia Kykkänen. Keskellä Pohjanmaan lakeutta tehtiin mäkihypyn historiaa, sillä naisten ensimmäiset viralliset SM-kisat käytiin Lapuan uudessa 55 metrin mäessä, joka on rakennettu lakeuden lähes ainoalle luonnonmukaiselle mäelle. Naisten mäkihyppyä saatetaan vielä joissain piireissä pitää, erityisesti naisille epätyypillisenä lajina. Mielenkiintoista sinänsä, että seiväshypystäkin silloin sanottiin, että on vähän epätyypillinen laji naisille, mutta kyllä se aika iso markkina-arvo tänä päivän pyörii tuolla. Että kyllä mä näen mäkihypyllä nimenomaan, että naisten panos siihen tuo paljon lisää. Ja sitten nimenomaan tuolla maailmalla niin tosi arvostettu on nykyään naisten hyppääminen ja siellä on paljon hyppääjiä. Naisten ensimmäinen virallinen SM-kisa pyörähti käyntiin 7 kilpailijan näytöksellä. Kisan ehdoton ennakkosuosikki oli jo toisiin MM-kisoihinsa valmistautuva Ounasvaran hiihtoseuran Julia Kykkänen, jonka ensimmäinen hyppy kantoi 48,5 metriä ja pisteitä tuomareilta herui hypylle 106,8 pistettä ja Kykkänen johtoon ensimmäisen kierroksen jälkeen. Julian kanssa juteltiin, niin tykkäsi tosi paljon mäestä. Ja oli aika hyvä ja sellainen rento, että ehkä vähän yritystä tälle ekalle tuli, mutta ihan hyvä hyppy. Toisella kierroksella 16-vuotias Julia Kykkänen hyppäsi tyylikkäästi tasan 50 metriä ja tuomareiden pisteet yhteensä molemmista hypyistä 216,3 vei nuoren Ounasvaran hiihtoseuran edustajan naisten ensimmäiseen Suomen mestaruuteen. Onhan se hienoa voittaa ensimmäiset naisten viralliset Suomen mestaruuskisat. Seuraavana sitten ilmeisesti kohti Oslon MM-kisoja. Millaisin ajatuksin sinne? No ihan hyvillä mielillä, että 2 rentoa ja hyvää hyppyä kun saa tehtyä, niin voi olla tyytyväinen, että se riittää sitten jo aika pitkälle. Täytät huhtikuulla vasta 17 vuotta. Minkälaiset unelmat sinulla on tulevaisuuden suhteen? No sitten, jos naiset hyväksytään Sotsiin olympialaisiin, niin sinnehän mä sitten totta kai tähtään ja sitten joskus on maailman paras naismäkihyppääjä.